Morjens kaikki leijonat. Kerro Silpo vähän, että mihin sä olet meidän piirin liikuntavastaavana meidät liikutellut tänään? Joo, me lähdettiin tuolta Pöytyän puolelta kulkemaan Savojärven ympäri. Tämä on tämmöinen 6 kilometrin hyvinkin helppokulkuinen reitti. Ja ollaan nyt puolessa matkassa Nousiaisten rantapihalla. No niin, tämähän on tämä tapahtuma, tätähän on markkinoitu Lions liikuntaviikon avauksena, niin. Kerro muutamalla sanalla, mikä on Lions liikuntaviikko? Lions liikuntaviikko on tapahtuma, joka pari kertaa vuodessa järjestetään ja ajatus oli saada leijoni liikkumaan yksin tai yhdessä ja nyt ollaan noin 10 hengen porukalla täällä. No niin. Sitten seuraava kysymys. On meillä vielä pitkä matka sinne perille? Ollaan noin puolessa matkassa, eli noin 3 kilometriä. Että pysähdytään sitten syömään eväitä sitten matkan varrella. Joo, mä oon puolet eväistä jo syönyt tässä kohdalla, niin ihan sen takia halusin varmistaa, että menee tämä niinku eväitten jako oikein tämän kanssa. Tämä on tosi kiva vaihtoehto ja mukava, että on saatu tänne porukkaa mukaan. Tosi kiva, kun tämmöisiä järjestetään. Niin mä ainakin tämmöisenä ammattieksyjänä, niin se on mukavampi olla tällä porukalla, niin ei sitten välttämättä eksy ollenkaan. Eksytään yhdessä. Eksytään yhdessä, kyllä. Kiitos.